Hei kaikille! Tiedätkö tunteen, kun tehtäviä kasaantuu liikaa ja tuntuu, ettei aika riitä millään hoitaa niitä kaikkia? Minä ainakin tiedän. Mutta ei hätää. Tällä videolla mä näytän upean menetelmän, minkä avulla voit moninkertaistaa työskentelynopeuttasi, vaikka jongleeraat useampaa tehtävää samanaikaisesti. Jos haluat oppia tämän menetelmän, niin hypätään suoraan asiaan. Windowsissa on jo pidemmän aikaa ollut olemassa Desktop View, eli työpöytänäkymä-niminen työkalu. Tämä työkalu mahdollistaa useamman työpöytänäkymän samanaikaisen olemassaolon tietokoneella. Windowsissa avatut ohjelmat voidaan määritellä kuulumaan joko yhteen tiettyyn työpöytänäkymään tai useampaan. Seuraavaksi mä havainnollistan, miten tämä toimii käytännössä. Aloitetaan luomalla uusi työpöytänäkymä. Päästäksesi työpöytänäkymän valikkoon, paina Windows ja Tab-näppäimiä samaan aikaan. Näkymä koostuu kahdesta osasta. Yläosassa meillä on kaikki tähän työpöytänäkymään liittyvät ohjelmat, ja sitten alhaalla meillä on itse työpöytänäkymä. Sanotaan, että me haluttaisiin luoda uusi näkymä. Klikataan tätä painiketta. Noin, nyt se on luotu. Ja ohjelmia sillä ei ole vielä auki. Annetaan sille joku kuvaava nimi, joka liittyy tehtävään, johon me halutaan siirtää kaikki ohjelmat, jotka tulee liittymään siihen tehtävään. Painetaan Enter-näppäintä tallentaaksemme nimi. Ja sitten klikkaamalla sitä voidaan siirtyä meidän uuteen työpöytänäkymään. Avataan tähän Excel. Sanotaan, että mä haluaisin avaa rinnalle vielä muistiinpanovälineen ja selaimen. Noin. Tää näyttää sellaiselta, että tätä voidaan käyttää aina kun halutaan jatkaa tätä tehtävää. Ja sanotaan nyt, että me halutaan palaa ensimmäiseen työpöytänäkymään, koska me halutaan vaikka etsiä jotain tuotetta, joka ei ole aivan helposti saatavilla ja vaatii syvällistä etsintää ja tutkimista. Eli painetaan taas näppäinyhdistelmää Windows ja Tab. Ja nyt me nähdään, että meillä on paljon enemmän ohjelmia auki tässä työpöytänäkymäikkunassa. Hypätään meidän oletusnäyttöön. Ja kas tässä. Tässä voidaan alkaa sitten tutkimaan tuotetta, jota me haluttiin etsiä. Ja sanotaan, että me nyt vahingossa harhannuttiin johonkin toiseen tehtävään. Sanotaan vaikka, että tässä mulla olisi ollut auki joku toinen tärkeä web-sivu, jonka mä haluan siirtää uuteen työpöytänäkymään. Irroitetaan ensin tämä tabi. Nyt se näkyy erillisenä ohjelmanaan. Ja sitten luodaan uusi työpöytänäkymä. Hiiren oikealla muokataan nimi. Annetaan kuvaava nimi ja painetaan Enter. Leijutetaan hiirtä ensimmäisen työpöytänäkymän päällä, niin saadaan siihen liittyvät ohjelmat näkyviin. Tunnistetaan ikkuna, joka me halutaan siirtää uuteen työpöytänäkymään. Ja hiirtä pohjassa painamalla, hiiren vasenta pohjassa painamalla, voidaan siirtää se tähän uuteen työpöytänäkymään. Ja pudotus. Ja sitten voidaan hiirtä leijuttamalla varmistaa, että täällä on oikeasti siihen tehtävään liittyvät ikkunat, jotka me tarvitaan tehtävän edistämiseksi. Klikataan työpöytänäkymää ja täällä ollaan. Sanotaan nyt vaikka, että haluaisin, että muistiinpanoväline näkyisi kaikissa työpöytäikkunoissa. Painetaan taas Start ja Tab-näppäintä. Siirrytään työpöytänäkymään, jossa on meidän muistiinpanoväline ja leijutetaan hiiri sen kohdalle. Klikataan hiiren oikeaa näppäintä ja saadaan pieni valikko esiin. Tässä me voidaan valita vaihtoehto näytä kaikissa työpöytäikkunoissa. Klikataan sitä.
Ja heti näkyy visuaalinen muutos muissa työpöytäikkunoissa tässä sivun alaosassa. Jos me nyt siirrytään toiseen työpöytäikkunaan, täällä se olikin jo auki. Painetaan uudestaan Windows- ja Tab-näppäintä, siirrytään kolmanteen. Jahas, tässähän se on. Ja näin me voidaan nopeasti ja kätevästi siirrellä eri ohjelmia eri työpöytäikkunoiden välillä, jos sattuu tilanteita, että kesken yhden projektin täytyykin siirtyä toiseen tehtävään tai projektiin. Tärkeää tässä on huomioida, että uudelleenkäynnistys tulee nollaamaan kaikki ikkunat. Kaikki ohjelmat, jotka on siinä olleet, tulee menemään kiinni. Eli ne täytyy avata uusiksi. Se on sitten ohjelmakohtaista, että miten ohjelmat haluaa edetä siitä. Esimerkiksi Chromessa on asetus, että muista mistä jäit, jolloin se tulee avaamaan ne ikkunat. Kuitenkin, jos sä avaat Chromen täällä, niin se ei välttämättä enää aukea muualle. Tätä varten voidaan luoda uusi Chrome-profiili ja siihen voidaan asettaa asetus. Mutta tämä on sitten vähän syventymistä, joka me voidaan käydä läpi toisessa videossa, jos tämä video on sellainen, että herätti kiinnostuksen sitä kohtaan. Tätä metodia mä oon nyt harjoitellut pari kuukautta ja mä oon tullut erittäin tehokkaaksi siinä ja suosittelen oikein lämpimästi tätä niille kaikille, jotka rakastaa tehdä työtä nopeasti, tehokkaasti ja saumattomasti. Kiitos paljon kun katsoit tämän videon. Toivottavasti menetelmästä on sinulle paljon apua. Jos diggasit tästä videosta, niin tehdään yhdessä lisää. Laita peukku ylös, niin mä jatkan työtä täällä.